25-vuotias lääketieteen kandidaatti. Äidin lisäksi joku muukin on joskus katsonut perään. Mulla on ollut muutamia todella ihania naisia mun elämässä. Silloin joskus. Kaikenlaisia paikkoja on nyt kokeillut. Kerran jopa pyysin yhtä erikoistuvaa kirurgia kesken kierron ulos. Arvaan lähtikö. Mua taas lähestyy yleensä vaan ihan liian helpot tapaukset. Sellaiset kiltit kotivaimot. Ei kiitos. Joku aika sitten huomasin ilmoituksen tästä Medicinarille Morsian ohjelmasta. Aluksi olin ajatusta vastaan, mutta sit muistin yhden jutun. Niinpä laitoin hakemuksen. Ne valitsi mut mukaan, koska muita hakemuksia ei tullut. Iiro on ollut tosi pitkään asiakkaana. Ihana blondi. Mut sitten se tulee niinku tosi epätoivoisena mulle, että tee hänelle semmonen tukka, että hän saa sen pesää. Mut eihän sitä tukalla niinku saada sitä niinku naista. Ja kun mä en niistä ymmärrä mitään noista mimmeistä kuitenkaan, niin en mä tiedä, onko mä pystynyt auttamaan sitä. No Iiro, sulla on tullut paljon posteja. Katsotaanko vähän, Joo, mitä katsotaan. löytyy? Kyllä näette ihan mukava määrä tuli. Nää on näitä epätoivoista ihmistä. No huh. Vulvia. Ei vitsi. Onks vulvia on niinku alan naisia varmaan. Vulvia vois mun mielestä ottaa tähän ohjelmaan. Voitaisko mä ottaa? Ihan saa itse valita. Otetaan vulvia. Yes. Tervetuloa seuraamaan Medicinarille Morsian ohjelmaa. Kohta pääsemme katsomaan, kuinka naiset tapaavat unelmiensa kandidaatin Iiron. Sieltä hän tuleekin. A little better. Yep. Little skateboard P. Yes sir. Yes sir. No niin, kiltsi. Tosi kiva, että pääsit kaikki tulemaan. Yes. Meille. Niin. Mä oon Charlotta. No Charlotta. Milläs mielellä? No, mä oon sillä tosi mielellä. Niin kuin millaisella tosi mielellä? No, mä oon aina haaveillut semmoista lääkärimiehestä. Ai jaa, etkä oo tähän päivään mennessä saanut? Sä oot tullut kahdestaan vai? Joo, mä oon täällä tällaisella odottavalla mielellä. No, entäs sä? No moi, mä oon Sinkku ja mä oon luonteeltani tosi antelias. Antelias Sinkku, huh. Tänä iltana naisen katon Kajaaniin. Nyt loppui meikäläisen poikamiespäivät. Mä pysty keskittyä ollenkaan. Tää on niin kauhean lähellä. Miksi sä olet tällä päällä? Mä oon pieni. Mä tykkään tämmöisistä isoista kepeistä. Yes! Tosi hyvä! Yes! Tykkäät sä lapsista? No tulihan niitäkin Thaimaassa koitettua, mutta ei ollut oikein mun juttu. No mitenkä Iiro sulla on sujunut? No tosi kivasti, että todella ihania naisia. Et ehkä sen deitti.netin voi vihdoinkin unohtaa. Onpas tulinen pesä. Huomenta, Vilma. Teottaisiko täällä aamupalaa? Haluaisit sä, tässä olisi mieluummin joku muu. Onko se siinä? Onko se mikrofoni? Tässä on päästä ihan erilainen kuin varresta. Kyllä se on mä oon tällainen. Ei. Sulla on miestä! Joku Iiro! Unelma!
ihan hyvä pylly. Kuka käyttää verkkosukkahousuja? Avia sua, Iiro! Äiti oli varannut sen kirkonkin meille. Karstulassa. Sukkahouskin on mennyt rikki. Joka paikasta. Iirolla ei oo kyllä mitään tekemistä sen kanssa. Mä oon sen kanssa onnistunut säilyttää siveyteni. Kato mitä sä jäit paitsi! Ei oo parempaa! Kenet hän valitsee? Kuka on se oikea? Onko medisiinari sittenkin homo?